Raamattu kertoo, että Jumala on luoja ja että hän on luonut taivaan ja maan 6 päivässä. Mutta vieläkö Jumala luo tänä päivänä ja mitä meidän pitäisi tehdä, kun me tiedetään, että Jumala on luonut kaiken, myös meidät? Tervehdys kaikille! Mun nimi on Vesa ja tämän kanavan nimi on Raamattu ja Mehtämies. Tällä videolla puhutaan Jumalasta luojana. Eli käsitellään yleisesti joitakin luomiseen liittyviä asioita, sitten mennään muutamiin teologisiin pointteihin, mietitään vähän Jumalan ja ihmisen eroja, mitä tulee luomiseen. Sen jälkeen kysytään se kysymys, että vieläkö Jumala luo tänäkin päivänä. Ja lopuksi siirrytään sitten sovellukseen, eli mitä meidän ihmisten tai kristittyjen pitäisi tehdä, kun me tiedetään, että Jumala on luonut kaiken, eli myös meidät. Tervetuloa mukaan. Mä oon täällä Nuuksion kansallispuistossa ja ai että, on se kyllä niin mahtavaa tänne aina tulla. Ja mä en tiedä susta, mutta mulle ainakin tää luonto on semmoinen paikka, mihin mun pitää aina tietyn väliajoin päästä takaisin tulemaan. Et täällä mä pystyn jotenkin rauhoittumaan ja pystyy ihan eri tavalla jotenkin prosessoimaan ajatuksia ja jotenkin saamaan uutta perspektiiviä kaikkiin elämän kenties ongelmiin tai joihinkin stressiin tai tämmöisiä, mitä nyt yleensä ihmisillä tulee. Säkin oot varmaan joskus katsonut jotain hienoa maisemaa, kenties joku järvimaisema, aurinko paistaa ja linnut laulaa ja on kauniita kukkia ympärillä ja siihen vaan pysähtyy ihmettelemään, että vau, onpa kyllä semmoinen, että tässä voisi viipyä ja ihmetellä vaan, mitä Jumala on luonut. Tai kenties sä oot ehkä enemmän semmoinen, joka kattelee tonne taivaalle. No nyt täällä nyt ei tietysti näy mitään, mutta esimerkiksi illalla niin kuu möllöttää siellä kirkkaana ja tähdet siellä kaukana. Ja tiedät varmaan, että nehän on siis äärimmäisen kaukana ne kaikki tähdet siellä ja menee aivan mieletöntä vauhtia. Ja silti ne pysyy jotenkin siellä lentoradoilla. Tämä on se aika ihmeellistä, että miten se kaikki pysyy kasassa ja toimii. Sama juttu, niin miettii ihmistä, eläimiä. Onhan tämä ihminenkin niin aika monimutkainen olento. Jos miettii, en mä paljon tiedä näistä asioista, mutta silleen kaikki nämä elimet, niitähän pitää jotenkin toimia yhteen. Jos mä vaikka napsautan sormia, niin mun aivot antaa jonkinlaisen signaalin näille sormille tehdä jotain. Sitten vaikka lisääntyminen, miten ihmiset lisääntyy. Mä tulin muutama kuukausi sitten niin isäksi, sain pojan ja on se aika uskomaton se prosessi, kun sitä on vähän tarkemmin seurannut ja miettinyt, että miten tämä voikaan olla mahdollista. Mutta Jumala pystyy tähän. Ja ei ole ihmekään, että toi Paavali kirjoittaa roomalaiskirjeen 1. luvussa, että luomakunnasta ja Jumalan teoista, niin se on ihan selvää, että Jumala on. Mutta katsotaan, mitä Paavali kirjoittaa siinä roomalaiskirjeen 1. luvussa. Sen, mitä Jumalasta voidaan tietää, he kyllä voivat nähdä. Onhan Jumala ilmaissut sen heille. Hänen näkymättömät ominaisuutensa, hänen ikuinen voimansa ja jumaluutensa ovat maailman luomisesta asti olleet nähtävissä ja havaittavissa hänen teoissaan. Eli Paavali sanoo, että Jumalan näkymättömät ominaisuutensa, hänen voimansa ja jumaluutensa ovat selvästi nähtävissä luomakunnassa ja hänen teoissaan. Ja mä oon ihan samaa mieltä ja on surullista jotenkin miettiä, että niin moni ihminen ajattelee, että joku luontoäiti tai evoluutio tai alkuräjähdys on jotenkin saanut nämä kaikki aikaan. Ja minäkin ajattelin niin. Mä tulin 26-vuotiaana uskoon ja sitä ennen ajattelin kaikkea tämmöistä, mutta jotenkin nyt niin en mä voi kuvitellakaan, että kaikki tää voisi jotenkin vaan yhtäkkiä tulla jostain räjähdyksestä ja sitten miljoonien ja miljardien vuosien kautta niin kehittyä tämmöisessä. Vaan mun mielestä aivan ehdottomasti täytyy olla joku älykäs, joka on suunnitellut ja luonut tämän kaiken, eli Jumala. Mutta mennään teologisiin pointteihin, eli käännytään tonne 1. Mooseksen kirjan 1. lukuun, eli sinne luomiskertomukseen ja 1. jae. Alussa Jumala loi taivaan ja maan. Niin otetaan eka pointti, tää alussa. Mitä se tarkoittaa?
No se tarkoittaa aikaa ja mehän ymmärretään aikaa yleensä lineaarisesti. Eli on joku alkupiste ja on loppupiste, semmoinen aikajana. Ja sitähän se tarkoittaa tietysti tuossa jakeessa, että silloin kun kaikki alkoi, niin se on se alkupiste alussa. Eli hyvin simppeliä, ei mitään ihmeellistä. Mutta jos käännytään tuonne Johanneksen evankeliumin alkuun, niin siellä puhutaan myös tästä samasta hetkestä, tästä alusta. Siellä sanotaan, alussa oli sana. Ja tämä sanahan kuvaa Jumalan poikaa, eli myöhemmin hänestä tulee Jeesus, kun hän tulee lihaksi, hän syntyy. Hänestä tulee Jeesus, meidän Herramme ja pelastajamme, halleluja. Mutta siis tässä jakeessa on mielenkiintoista, että siinä sanotaan, alussa oli sana. Eli silloin kun se alku oli, niin Jeesus, Jumala, oli jo siinä hetkessä. Eli kukaan ei ole luonut Jumalaa. Jumala on aina ollut, kun joku aina kysyy, että no kuka loi Jumala, jos Jumala loi kaiken. Ei kukaan. Jumala on ollut aina. Mutta se pointti tässä on just se, että Jumala on ollut jo siinä hetkessä ennen sitä, kun hän loi kaiken. Ja tämähän on tietysti ihmiselle aivan mielettömän vaikea ymmärtää tai ajatella jotain aikaa ennen kuin se on luotu. Mutta näin se vaan on. Jumala on ikuinen ja hän on luonut kaiken. Toinen pointti. Eli otetaan edelleen siitä alusta se sama jae. Alussa Jumala loi taivaan ja maan. Otetaan tämä Jumala, eli tämä hebreankielinen sana on Elohim. Ja tämä sana on monikkomuotoinen sana siitä sen juurisanasta. Eli tässä tulee jo ensimmäisen kerran Raamatussa Jumalan kolminaisuus jollain tavalla esille. Mutta katsotaan vielä paria muuta jaetta, että vahvistetaanko tätä näkemystä luomisen aikana. Sama luku jae 26 sanoo, Jumala sanoi, tehkäämme ihminen, tehkäämme hänet kuvaksemme. Eli yksi Jumala sanoi, tehkäämme ihminen, eli monikkomuoto. Ja sitten jos mennään Johannes 1, 1-3, niin siellä oli alussa oli sana. Sana oli Jumalan luona ja sana oli Jumala. Jo alussa sana oli Jumalan luona. Kaikki syntyi sanan voimalla. Mikään, mikä on syntynyt, ei ole syntynyt ilman häntä. Eli tämä on Jeesus, Jumalan poika, joka on tämä sana. Ja mennään takaisin ensimmäisen Mooseksen kirja 1. lukuun ja jae 2. Siellä sanotaan, ja Jumalan henki liikkui vetten yllä. Eli Jumalan henki oli siellä myös. Jumalan poika oli siellä ja Isä Jumala oli siellä. Jumalan kolminaisuus tulee jo tässä esille. Kolmas pointti. Edelleen se sama jae, eli alussa Jumala loi. Eli tämä sana loi on hebreaksi paraa. Ja en tosiaankaan osaa näitä välttämättä lausua oikein, mutta siis tämä sana tarkoittaa luoda. Ja eihän siinä sinänsä mitään ihmeellistä, mutta se mikä on jännää on, että Raamatussa tätä sanaa käytetään vain silloin, kun Jumala luo jotain. Eli ei silloin, kun ihminen tekee tai on niinku luomassa jotain, vaan ainoastaan silloin, kun Jumala tekee jotain. Ja tämä erottaa jo Raamatussa Jumalan kaikesta muusta luomakunnasta. Hän on erilainen luoja. Ja 4. pointti. Koska Jumala on luonut ihan kaiken. Tämä, mikä näkyy täällä ympärillä. Hän on luonut mut. Hän on luonut myös sut. Hänellä on oikeus päättää, miten asiat tapahtuu. Hän saa päättää kaikista aikakausista. Kuka hallitsee ja missä. Hän saa päättää kaikki maiden rajat ja ihan kaiken. Myös yksilötasolla Jumalalla on oikeus päättää, mitä ihmisen elämässä tapahtuu. Ja tämä on tosi vaikea tänä päivänä, kun puhutaan niin paljon yksilön oikeuksista. Mutta katsotaan, mitä Raamattu sanoo tästä aiheesta. Roomalaiskirje 9.20 sanoo, ihmisparka, mikä sinä olet arvostelemaan Jumalaa? Sanoko saviastia muovaajalleen, miksi teit minusta tällaisen? Siinä Paavali viittaa, että Jumalalla on oikeus päättää myös yksilötasolla, mitä jostakin henkilöstä tulee, mihin hän päättää häntä käyttää. Eli Jumala voi päättää vaikka, niin kuin Paavalin osalla, että hänestä tulee hänen työkalunsa ja hän tulee häntä ja myös Paavali niin joutuu kärsimään aika paljon asioita. Jumalalla on oikeus tehdä näin. Hän voi päättää sun ja munkin elämästä. Hänellä on siihen oikeus. Hän ei pakota sitä, mutta hänellä on täysi oikeus hallita kaikkea, myös meitä ihmisiä. Niin kuin Jeesuskin sanoi, että jos häntä haluaa seurata, niin kieltäköön hän itsensä. Ottakoon ristinsä ja seuratkoon häntä.
Eli tämä kieltäminen, sehän tarkoittaa, että sä kiellät annat kaikki sun omat haaveet, unelmat, kaikki omistukset, ihmissuhteet, työ, kaikki Jumalalle, hänen hallintavaltaansa. Ja äkkiseltähän tämä tuntuu tietysti, että enää mä nyt semmoista halua. Että se on ihan hirveetä. Mutta me monesti mietitään myös jonkun diktaattorin kautta. Joku ihminen, joka on tehnyt paljon pahaa. Ja enhän mäkään haluaisi antaa hallintavaltaa tämmöiselle henkilölle. Mutta Jumala on hyvä. Raamattu kertoo, että Jumala on rakkaus. Hänen ajatuksensa meitä kohtaan ovat hyvät. Hänen suunnitelmansa meitä kohtaan ovat hyvät. Ja hän auttaa meitä. Totta kai kristityn elämässä on paljon vaikeuksia ja munkin elämä on varmaan muuttunut vaikeammassa sen jälkeen, kun musta tuli kristitty. Mutta silti se ilo, se rauha ja se kaikki ja tietämys siitä, että joku päivä mä oon Jeesuksen kanssa ikuisesti, niin se on todellakin sen arvosta. Ja mielellään antaa Jumalalle sen hallintavallan, vaikka se välillä niin kuin käytännössä on tietysti vaikeaa. Mutta kiitos Herralle, että hän tarjoaa tämmöistä mahdollisuutta. Ja myöskin niin, kun mietitään muita uskontoja, niin Jumalallahan on myös oikeus päättää, että millä tavalla häntä lähestytään, millä tavalla hänelle uhrataan, mikä hänelle kelpaa, mikä on se tie pelastukseen. Ja niin Jumala on päättänyt, esimerkiksi Johannes 14.6 sanoo, Jeesus sanoo siellä, minä olen tie, totuus ja elämä. Hän on päättänyt, että Jeesus Kristus on ainut tie Isä Jumalan luo, ainut tapa pelastua uskomalla häneen, sillä hän kuoli ristillä meidänkin syntiemme vuoksi. Hän voi tämmöiset asiat päättää. Jumalalla on siihen täysi oikeus. Siirrytään sitten keskustelemaan vähän ihmisen ja Jumalan eroista, mitä tulee luomiseen. No Jumalahan pystyy luomaan jotain tyhjästä. Niin kuin Raamatun lehdistä luetaan, että Jumala sanoi, tulkoon valkeus. Ja valkeus tuli. Eihän ihminen pysty tämmöistä tekemään, mutta Jumala pystyy vaan sanomaan ja käskemään, koska hän hallitsee edelleenkin kaikkia luomakuntaansa. Hän hallitsee kaikkea. Hän voi vaan sanoa ja niin tapahtuu. No ihminen ei tietysti pysty sitä tekemään. Me voidaan ottaa vaikka hakea tuolta metsästä joku puukalikka, ottaa puukkoja, ruveta vuolemaan. Me voidaan muokata sitä. Me voidaan ottaa olemassa olevia asioita. Vaikka kahvi. Mä ainakin nautin kahvijuonnista hyvin paljon ja mä nyt en jauha niitä papuja, mutta mä haen kaupasta semmoisen suodattimia ja sitten sitä kahvipapuja valmiiksi jauhettua. Laitan ne siihen suodattimeen ja kuumaa vettä siitä. Se suodattuu sinne ja ai että tulee semmoista kivaa kuumaa kahvia ja sitä saa sitten nauttia. Mutta mä en pysty käskemään, että kahvi tähän. Mutta Jumala pystyisi periaatteessa, mutta hän voi päättää, että milloin hän niin tekee. Toinen eroavaisuus, mitä ihmiselle ja Jumalalla on Jumalan älykkyys ja mielikuvitus. Siis miettii, että kaikki tämän luomisesta alkaenkin, nämä kaikki puut, kaikki eläimet, kaikki linnut, ihmisetkin, niin Jumala on tämän kaiken säätänyt, että ne niinku lisääntyy ja ne pysyy. Hän hallitsee edelleenkin tätä kaikkea luomakuntaansa. Ja Jumala on tämän jotenkin mahdollistanut. Niin kuin kaikki tähdet, aurinko ja kaikki ne, kun ne liikkuu tuolla valtavaa vauhtia, niin ne vaan pysyy siellä niin kauan kuin Jumala näin sanoo. Onhan se aivan uskomatonta. Ja niin kuin ihmisissäkin, niin onhan meillä jotain tosi fiksuja ihmisiä, aivan superälykkäitä. Ja he saattaa tutkia koko elämänsä ajan jotain tiettyä yhtä asiaa. Ja heistä tulee eksperttejä. Mutta miettii, miten paljon he näkee vaivaa ja opiskelee ja tekee kaikkea työtä sen eteen. Mutta Jumala on nämä kaikki niin kuin tehnyt. Luonnon. Hän tietää niistä kaikista osa-alueista kaiken, ihan kaiken. Ja se on niin kuin aivan uskomatonta. Ei mun pieni mieli pysty sitä käsittämään. Miten suuri Jumalan tämmöinen älykkyys ja mielikuvitus voi olla. Että kyllähän meidät ollaan luotu Jumalan kuvassa ihmiset ja me voidaan niinku vaikka piirtää ja tehdä semmoisia uniikkeja asioita, mutta ne on yleensä aika pienissä määrin. Tai voidaan valmistaa autoja, miljoonia kappaleita, samaa mallia. Mullakin on Volkswagen Golfia. Niitä näkee kyllä aika paljon tuolla liikenteessä. Mutta Jumala voi luoda kaiken yksilöllisesti. Kaikki puutkin täälläkin, mitä näkyy, niin ne on jotenkin yksilöllisiä. Yksilölliset muodot, tekstuurit. On
On se aivan uskomatonta. Kiitos Herralle tästäkin. No kysytään nyt se kysymys, että vieläkö Jumala luo tänä päivänä? Mehän tiedetään, että Jumala on luonut tämän kaiken ja hallitsee luomakuntaansa tänä päivänä. Mutta vieläkö hän luo uutta? Jos me käännytään ilmestyskirjaa aika sinne loppuun, niin siellä sanotaan, että Jumala luo uuden taivaan ja uuden maan. Se on muutenkin jännä kertomus, kun siellä sanotaan, että Jumala tulee henkilökohtaisesti pyyhkimään kaikkien meidän kyyneleet. Siellä ei tule olemaan syntiä, ei mitään pahuutta. Ja tähän on aivan uskomaton ajatus, kun miettii, että miten paljon kärsimystä ja kaikkea ikävää tässäkin maailmassa on. Kaikki sydänsurut ja kaikki, mitä on saanut kokea, niin kaikki ne unohtuu, ne pyyhitään pois, ne kyyneleet ja on vaan iloa ja rauhaa Jumalassa. Jumala on siellä ihmisten keskellä sitten ja hän on meidän valomme. Siis aivan mieletön juttu oikeasti kun miettii ja miten se niinku vaikea edes kuvitella sitä. Mutta näin se Raamattu sanoo ja näin mä uskon, että tulee tapahtumaan. Ja mikä myös on mielenkiintoista tässä uudessa luomiskertomuksessa, kun vanhassa tai silloin kun Jumala loi ensin taivaan ja maan, niin hän loi Jumalan kuin ihmisen viimeisenä. Mutta tässä uudessa, jos me mennään evankeliumia ja luetaan että Jeesus meni ristille, hän kuoli ja hänet ylös nostettiin, niin hänellä oli uusi ylösnousemusruumis. Ja mä uskon, että me saadaan jollain tavalla ehkä samanlainen ruumis. En ole ihan varma, että onko siinä kaikkea niitä ominaisuuksia, koska Jeesus ilmestyi sinne opetuslasten keskelle, lukittiin ovien tai sinne sisälle huoneeseen. Ja sitten hän pystyy vaan katoamaan. En tiedä, onko se ihan semmoinen, mutta mä uskon kuitenkin, että se on jollain tavalla aivan erityinen ja se ei silleen väsy niin kuin me. Mäkin on nyt 40, en nyt hirmu vanha, mutta kyllä mäkin aina toivoisin välillä, että olisi pikkasen nuorempia, että olisi jotkut asiat tässä ruumiissa, jotka toimis vähän paremmin. Ja jos olet vähän vanhempi kuin minä, niin varmasti pystyt samastumaan tähän asiaan. Mutta me saadaan uudet ruumiit. No nämähän tietysti on niin kuin tulevaisuutta ajatellen, jos nyt meitä mietitään, me ollaan vielä tässä elossa. Mutta tänäkin päivänä, niin toisessa korintolaiskirjeessä Paavali kirjoittaa, että jos joku on Kristuksessa, niin hän on uusi luomus. Uusi luomus. Niin kuin Jeesus tapasi Nikodimusta tuossa Johanneksen evankeliumin 3. luvussa ja hän sanoo sitten Jeesus tälle Nikodemukselle, että ihmisen niin pitää syntyä uudestaan. Ja tietysti Nikodemus niin ihmettelee, että no miten hän on vielä vähän vanhempi, niin pitäisikö tässä mennä uudestaan äidin kohtuun ja näin. Mutta eihän Jeesus semmoista tarkoittanut. Ei se tarkoita, että sun keho jotenkin tai sun kroppa yhtäkkiä uudistus kokonaan, vaan jotain sisällä Jumala tekee, kun ihminen tulee uskoon. Se on Jumalan työtä. Jumala pystyy luomaan uutta tänäkin päivänä ihmisessä, joka tulee uskoon. Ja myös jos on uskossa, niin luetaan Psalmi 5.1 ja siellä Daavid on tehnyt pahaa syntiä. Hän on muun muassa tapattanut miehen. Ja kun hän tajuaa sen, mitä hän on tehnyt Jumalaa vastaan, niin hän rukoilee Jumalaa anteeksi antoa ja hän rukoilee, että Jumala luo minussa puhdas sydän. Puhdas sydän. Daavid ei vaan mene Jumala eteen ja pyydä, että hei, annatko vähän balsamia, että tää mun sydän vaatii jotain nyt semmoista paikkailua. Ei. Daavid tulee Jumalan eteen ja sanoo, että mä oon turmellut mun sydämeni. Mä tarviin aivan uuden puhtaan sydämen ja Jumala pystyy tähän. Jos sä oot joskus tai niin kuin ajattelet tällä hetkellä, että sä oot mennyt vähän liian kauas Jumalasta, tehnyt asioita ja vieläköhän mä pystyn palaamaan, niin mä voin kertoa, jos sä ajattelet näin, niin kyllä pystyt. Jumala pystyy sinussakin vielä tänäkin päivänä luomaan puhtaan sydämen, antamaan synnit anteeksi Jeesuksen ristintyön kautta. Hän vuodatti verensä meidän syntiemme puolesta ja hän on uskollinen ja antaa anteeksi, kun me tunnustetaan hänelle. Tehdään parannusta ja tunnustetaan meidän syntimme. Ja hän vielä antaa sitten, tai julistaa meidät vanhurskaiksi, 100% vanhurskaiksi. Hänen työnsä tähden. Halleluja, on tää ihmeellistä. Kiitos Herralle. No mitä meidän kristittyjen tai ihmisten pitäisi tehdä, kun me tiedetään, että Jumala on luoja? No roomalaiskirje 9 sanottiin, että meidän ei pitäisi kyseenalaistaa Jumalaa.
Ja on tietysti eri asia, kun on vaikea aika ja oot rukouksessa ja ihmettelet, että miksi Jumala ei toimi ja voi tulla sanottua asioita. Ja mä uskon, että rukouksessa on äärimmäisen tärkeää olla avoin, olla rehellinen Jumalan puoleen, koska hän tietää joka tapauksessa kaikki sun ajatukset. Joten mä en usko, että tässä puhutaan siitä, vaan tää on semmoisesta kapinahengestä. Eli ajattelet vaikka, että maailmassa tapahtuu niin paljon pahaa, niin mä en halua olla Jumalan kanssa, vaan sä kiellät Jumalan. Ja tätä mun mielestä tässä sanotaan, että kyseenalaistaa Jumalan valinnat, että on eri asia vähän niin kuin hetkellisesti ajatella, että miksi Jumala tekee näin. Ja onhan mullakin. Mulla on todellakin kysymyksiä, että miksi asiat joskus toimii näin. Mutta silti luottaa siihen, että Jumala tietää parhaiten ja hänellä on oikeus päättää niistä asioista. No roomalaiskirje 1. Paavalihan sanoi, että luomakunnasta ja Jumalan teosta on niin kuin päivän selvää, että Jumala on. Ja siellä samassa luvussa sanotaan, että meidän pitäisi kunnioittaa Jumalaa. Antaa hänelle se krediitti, eli tiedostaa, että Jumala on kaiken luonut. Eli ei mikään luontoäiti tai joku muu tämmöinen, vaan Jumala on luonut kaiken. Hänelle se kunnia ja kiitos hänelle. Psalmeissakin luetaan monesti, että siellä Jumalan ihmiset, niin nämä niin kuin palvoo ja ylistää Jumalaa, katsoo Jumalan kätten töitä, mitä kaikkea hän on luonut ja tehnyt, ja he ylistää ja palvoo häntä. Ja tämä on aivan oikein. Tätä meidänkin pitää tehdä. Ja meidän pitää tosiaan kiittää. Onhan hän luonut sut ja mut. Me eletään. Hän on antanut meille elämän, joten kiitetään sitä elämästä. On se sitten minkälainen tahansa, niin kiitetään häntä, ylistetään häntä, palvotaan häntä ja annetaan hänen olla Jumala. Tämä on se meidän se oma osuus, se sovellus, mitä meidän kuuluisi tehdä, kun me tiedetään, että Jumala on luoja. Hän on luonut kaiken. Kiitos Herralle. Alkaa tulla vähän vilponen tässä, mutta mä haluaisin tähän loppuun vielä niin rukoilla sun ja mun puolesta. Eli kiitos rakas taivaallinen Isä, että sai tässä tämän videon tehtyä. Ja Herra, mä kiitän tästä katsojasta. Mä kiitän Herra sun sanasta, Herra. Sä oot johdattanut ja sä oot pelastanut. Herra, kiitos kaikesta. Sä oot kaiken luonut. Sä oot luonut meidät. Ja me Herra palvotaan, ylistetään Herra. Me kiitetään sua ja tunnustetaan, että sinä olet Jumala. Sinä olet se, joka on luonut tämän kaiken. Ja me rukoillaan Herra, että sinä vetäisit meitä sun puoleesi ja avaisit meidän ymmärrystä ennen kaikkea sun suuruuteen. Me ymmärrettäisiin enemmän ja enemmän sun suuruutta, mitä sä teet, miten sä oot luonut kaiken. Herra, suurenna meidän käsitystä sinusta, Pyhä Jumala. Kiitos Herra. Ja Herra, mä haluan rukoilla myös tämän katsojan puolesta, että sinä siunaisit ennen kaikkea sun tuntemisella enemmän vetäisit häntä sun puoleen. Ja Herra, jos tämä henkilö kokee, että on mennyt kauas sinusta, niin Herra, sulla on voima luoda uusi, puhdas sydän tälle henkilölle. Herra, antaa kaikki synnit anteeksi. Mä rukoilen, Herra, sun siunausta, väkevää johdatusta ja voimaa ja kaikkea, mitä tämä henkilö tarvitsee. Niin Herra, siunaa tätä henkilöä ja siunaa Herra muakin. Ja kiitos Herra tästä videosta. Kiitos kaikki kunnia ja kiitos Herra sinulle Jeesuksen nimessä. Aamen. No niin, eiköhän se ole aika lopetella tätä videoa, mutta mä haluan vaan kiittää, jos sä oot tähän loppuun asti seurannut. Ja ihan lyhyesti haluaisin vielä kertoa, että mä oon Vesa Huotarinen ja tulin uskoon 2011 Thaimaassa. Ja aika nopeasti sen jälkeen sain kutsun Jumalalta Jumalan valtakunnan täysaikaiseen työhön. Ja pitkään sitä odotellut, mutta pari vuotta on nyt tuntunut, että semmoista vahvistusta ja semmoista, että pitäisi ruveta tekemään jotain. Ja tää YouTube on pyörinyt mielessä ja nyt se on vahvistunut entisestään ja koen, että nyt on se aika julistaa Jeesusta, julistaa evankeliumia. Ja mä oon niin kiitollinen Jumalalle siitä, kun on tuntunut, että se kestää ikuisuuden, mutta on tosissaan innoissani tästä. Ja vähän tällä kanavalla olisi niinku ajatuksena, että tietysti puhua Jumalasta, Raamatusta ja tehdä semmoista erähenkistä sisältöä. Eli jotain kenties ruoanlaittoa, retkeilyä, yöpymistä, että mulla on tällä hetkellä vain yksi akku ja sekin alkaa olla aika loppu, kun on vähän pakkasta täällä, mutta
katsotaan, miten tämä kanava lähtee tästä kehittyy ja tosiaan vähän erilaista sisältöä varmaan tulee välillä jotain hartaustyyppistä ja semmoista vähän rennompaa, ei niin opetuksellista tai tämmöistä, mutta kuitenkin vähän tämmöistä luonnossa olemista ja kaiken näköistä, että katsotaan mitä Jumala tässäni vielä puhuu ja ohjaa tämän kanavan suhteen. Mutta kiitoksia sulle ja mä rukoilen ja toivon sulle erittäin siunattua päivää sinne ja nähdään seuraavalla videolla. Morjes!